No hei, olen Tarja Kvarnström, hankolainen opas, ja tänään vien sinut mukanani tänne Tulliniemen saksalaiselle kauttakulkuleirille. Saksalaiset tänne rakensivat vuosina 1942-1944 ison kauttakulkuleirin, johon me pääsemme kohta tutustumaan sisälle, kun kävelemme tuonne pitemmälle. Eli nyt lähdetään kiertämään kohta tuonne leirin alueelle, mikä nykyään on aidattu. Ja sinne pitää olla avain, mikä mulla tietysti on mukana. Ja tämä leiri, niin kuin mä tuossa alussa jo kerroin, niin rakennettiin 1942. Alettiin rakentamaan. Hankoniemi oli vuokrattuna Neuvostoliiton meritukikohdaksi tuossa talvisodan rauhanteon jälkeen Moskovan rauhassa maaliskuussa 1940. Vuokrattiin koko Hankoniemi. Täällä oli vain neuvostoliittolaisia sotilaita siinä aikana 1,5 vuotta. Sitten kun ne lähti erinäisistä syistä täältä joulukuussa 1941, niin jo tammikuussa 1942 tuli saksalaisia tuohon Hangon pohjoispuolelle lentokoneella tutkimaan tätä aluetta. Täällä oli silloin ihan muutama parakki, 1 tai 2, mitä venäläiset oli rakentaneet. Ja kaikki tuossa matkalla, kun nähtiin nuo kaivaukset, niin ne on venäläisten tekemiä. Mutta sitten tämä todettiin hyväksi alueeksi senkin takia, että tämä on tässä Turun ja Helsingin välillä. Ja kuitenkin vähän niin kuin syrjässä, ettei ihan ihmisten silmän alla. Ja sitten tänne oli hyvä rautatie ja satama. Eli sen takia tämä Hanko sitten valittiin. Ja varsinkin just tämä Tulliniemi. Tuossa kun on rantaa lähellä, niin täällä sitten myös nämä saksalaiset sotilaat hoitivat hygieniansa, mikä oli hyvin tärkeä Saksan armeijalle. Ja tuonne kävellään nyt tuonne leiriin, niin siellä nähdään sitten 6-7 rakennusta, mistä vielä on vaan nyt oikeastaan kyllä enää rauniot jäljellä, mutta kuitenkin niillä on omat kertomuksensa. No niin. Tässä ollaan nyt sellaisella paikalla, missä on niin kuin aukio tällä hetkellä, mutta tässä mun takana oli iso parakki, jossa oli tällaista välinehuoltoa. Eli kun ne saksalaiset tulivat tuonne, me mennään seuraavaksi tuonne, missä on toi rataportti, minne tuli junat, niin täällä sitten otettiin ne likaiset uniformut pois ja huollettiin ja hoidettiin ja saappaat ja vyöt ja nämä. Että tässä sanotaankin tästä maaperästä, että täällä ei kovasti kannattaisi mitään poimia. Täällä kasvaa paljon kanttarelleja ja ahomansikoitakin, mutta täällä maaperässä on varmasti, saksalaiset käytti silloin aika tehokkaita puhdistusaineita, eli DDT:täkin käytettiin silloin, ja eli täällä maaperässä on kyllä varmasti sellaista vähän, tai aika paljonkin näitä myrkkyjä. Tuolla kun mennään eteenpäin, niin täällä mun takana myös on tällainen alkuperäinen miehistöparakki, jossa näitä parakkejahan oli täällä alueella 130, eli tämä oli valtavan suuri alue. Tämä alue, mikä me nyt kierretään, niin on ollut tämän kylän täinpoistoalue. Eli täällä kun ne tuli junasta, me nähdään tuolla vähän kauempana täinpoistosauna, missä sitten hoidettiin nämä hygieniavelvollisuudet. Mutta tämä parakki tässä, niin tässä asui sitten näitä saksalaisia sotilaita. Mennään kävelemään sinne päin. Tästä ovesta kun katsoo sisään, niin näkee aika hyvin tuonne, millä tavalla nämä oli rakennettu. Eli näissä oli huoneita molemmin puolin tätä käytävää. Nämähän oli suomalaisten puutalo Oyn tuottamia nämä puurakennukset. Ja näissä oli sitten jokaisessa huoneessa pönttöuuni, missä lämmitettiin. Näitähän käytettiin vuoden ympäri. 2 vuotta näissä asui sotilaita, että talvellakin täällä sit asusteli näitä sotilaita. Ne alkaa vähän kerrallaan luhistuvat ja näille nyt sitten ei ole tarkoitus mitään tehdä eikä enää ehkä voisikaan. Nämä alkaa olla vähän huonossa kunnossa. Mutta näillähän oli sitten vielä käyttöä senkin jälkeen, kun saksalaiset täältä lähti, että muitakin käyttötapoja näille on ollut, mutta mä kerron niistä sitten vähän kauempana tuolla, kun päästään semmoisiin paikkoihin. Mutta tämä oli tosiaan ihan tavallinen miehistön parakki. No tässä mun takana on nyt sitten, kun mä kerroin, että tämä alue on sitä entistä täinpoistokylää, niin tässä on täisauna, yksi niistä, tai ainut niistä säilyneistä. Sehän näkee, että se on tiilirakennus, niin se on paremmin säilynyt.
Siellä mentiin toiselta puolelta sisään ja toiselta puolelta sitten puhtaana ulos. Ja se ei ollut mikään tavallinen sauna, että siellähän ei istuttu lauteilla, vaan siellä sitten hoidettiin tämä. Sieltä kun ne tuli rintamalta, niin ne oli aika täys niitä täitä ja se oli aika tietysti huono juttu. Tämä oli tosiaan se ainut säilynyt niistä. Sitten tässä mun toisella puolella on tällainen rakennus, joka onkin vähän erinäköinen. Eli se ei ole saksalaisten rakentama, vaan se on myöhemmältä ajalta, eli suomalaisten rakentama siinä vaiheessa, kun tästä alueesta saksalaiset oli lähteneet ja tästä tehtiin 1949 naisten työleiri. Eli täällä sitten tämmöisiä elämän kaidalta, polulta hairahtaneita naisia, niin heidät oli kyllä tuomittu joihinkin sakkoihin tai muutaman viikon tai kuukauden tuomioihin jostain rikoksista tai irtolaisuudesta, mikä siihen aikaan oli aika tavallista. Niin tämä oli sen naisten työleirin vartioparakki, eli täällä istuivat sitten vartiomiehet. Portti on tuohon suuntaan, me ollaan just menossa sinne. Ja näitä naisiahan sitten täältä haettiin myös autolla töihin tuonne kaupungille ja tänne tuotiin myös. He tekivät täällä töitä, kutovat mattoja ja pesivät pyykkiä. Mutta mä kerron siitä enemmän tuolla, kun tullaan semmoiseen paikkaan, mikä on vielä tärkeämpi siihen aikaan. Mutta tämä työleiri tosiaan, niin kuin näkee, niin se on rakennettu tuossa 1950-luvulla. Tässä me nyt ollaan, tässä on mulla tämmöinen kartta, missä näkyy tämä alue kokonaan ja täällä näkyy rautatiekiskot, jotka tulivat tuolta Hangosta tähän suoraan, millä nämä sotilaat sitten tuli. Näitä junia tuli joka päivä. Niissä oli 30 vaunua ja suurin piirtein 30-40 miestä mahtui yhteen vaunuun, että kun ajattelet, että ne purkautui tässä, niin olihan se aikamoista. Täällä ne istuvat vaunuissa nämä miehet ja olivat matkustaneet sitten sieltä Rovaniemen rintamalta asti. Ja olivat nälkäisiä ja janoisia ja siinä vaiheessa, kun he tästä sitten pääsivät ulos, niin tuolla autokentän tuolla toisella puolella, noin 100 metrin päässä, oli suomalaisten lottien ylläpitämä kanttiini. Sen nimi oli Eerika. Ja sanotaan, että siinä oli sitten suurin myynti koko Suomessa. Kun nämä saksalaiset sotilaat nousivat tuolta junasta ulos, niin ne menivät sinne, ostivat olutkorin ja istuivat sen olutkorin ympärillä ja joivat sen sitten tyhjäksi ennen kuin menivät tuonne täisaunaan. Konfliktiarkeologi Jan Fast, joka tämän alueen alkoi täällä kaivamaan ja tutkimaan tätä maaperää, niin 2014 muistaakseni, niin hän tällä alueella, kun hän kaivoi, niin täältä hän löytyi sitten vain olutpullojen korkkeja. Ihan Jan Fastin ansiota on kyllä se, että tämä alue on vielä säilytetty ja että tämä on aidattu, että täällä vielä näkee niin kuin tätä historiaa, mikä meillä täällä oli. No nämä saksalaiset sitten, kun ne tulivat tänne, osa halusi mennä kotiin, kun niillä oli perheitä siellä Saksassa, mutta se matkakin oli aika hankala. Tästä piti mennä sitten yli Itämeren tuonne Estin puolelle ja Suomenlahtihan oli kovasti miinoitettu, niin se piti olla koko matkan sitten nämä korkkiliivit päällä ja kannella ennen kuin pääsi sinne toiselle puolelle, jos sattuu jotain. Ja sitten piti sieltä vielä junalla sitten, mihin oltiin menossa Saksaan tai perheen luo, niin ei siinä kovin paljon ehtinyt perheen kanssa siellä olla, kun piti tulla takaisin. Kerran vuodessa nämä sotilaat saivat lomaa, jolloin ne pääsivät käymään kotona. Meillä on yksi tarina, jota me yleensä kerrotaan tässä. Oli aika liikuttava sotilaan tarina. Nämähän oli nuoria miehiä. Tässä on tämmöinen Gert, joka oli saksalainen sotilas. Hän kävi 2 kertaa sitten kotona lomilla. Toisen kerran, kun hän kävi, niin silloin hän tuli tämän Hangon leirin kautta. Ja hänen vaimonsa Marga, joka häntä siellä kotona odotti, niin toisen kerran, kun Gert pääsi käymään kotona, niin kun hän tuli pois sieltä, meni rintamalle takaisin, niin Marga oli sitten raskaana, odotti heidän ensimmäistä yhteistä lastaan. Tässä Gertistä kuva, kun hän on tuolla Rovaniemen rintamalla. Hän päivää sen jälkeen, kun hän meni toista kertaa täältä takaisin, niin hän kaatui sitten venäläisten luoteihin ja Marga synnytti tyttären sen jälkeen sitten 1944. Tästä alueesta pidettiin näyttely Hangon museossa. Niin silloin kutsuttiin tämä Margan tytär ja hänen tyttärensä tänne niihin avajaisiin. He oli käyneet tällä alueella, että se oli aika liikuttava hetki varmasti ollut kaikille. Mutta näitä sotilaita sitten, kun niitä oli eri kuntoisiakin, kun ne tulivat sieltä, ei siellä rintamalla niin helpot ne olot olleet eikä hyvä ruoka, niin
osa oli sitten niin huonossa kunnossa, ettei ne jaksaneet lähteä. Eli täällä voi sitten viettää sen viikonkin. Tämähän oli niin kuin Saksa tässä Suomessa. Tänne ei ollut suomalaisilla mitään pääsyä. Että täällä sitten oli kaikki nämä klubit ja elokuvakerhot ja heillä oli täällä ihan omat anniskeluoikeudetkin, että kyllä oli olutta ja viiniä ja kuulemma konjakkiakin joskus saivat. Ja sitten kysytään usein, että oliko mitenkään hankolaisten kanssa mitään hankauksia näiden sotilaiden kanssa, mutta eihän ne tuolla kaupungissa käyneet, vaan siitä sitten oli ehkä tullut vähän hankauksia, että kun näillä oli ne anniskeluoikeudet, niin hankolaiset halusivat käydä vähän kauppaa heidän kanssaan, että se ei ollut oikein sitten sallittuakaan. Mutta täällä he sitten viettivät aikansa. Täällä oli Saksan punaisen ristin näitä hoitajia, jotka hoitivat vaan näitä saksalaisia täällä ja pitivät heistä huolta. Eli heillä oli täällä oikein hyvät oltavat. Mutta sitten piti kuitenkin lähteä takaisin sinne rintamalle sen viikonloman jälkeen. Tuossa näkyy vielä alkuperäinen portin pylväs. Se on tuotu Saksasta. 1800-luvun lopulla siellä oli tällaisia rautatiekiskoja Saksassa. Eli tämän alueen arkkitehtinä hän toimi Hitlerin luottoarkkitehti Albert Speer, joka sitten myöhemmin myös tuomittiin tuolla Nürnbergin oikeudenkäynnissä. Mutta hän oli myös täällä suunnittelemassa näitä samalla tavalla kuin niitä keskitysleirejä oli Saksassa, niin tämä alue oli samoilla periaatteilla hyvin tehokkaasti suunniteltu. Ja tehokkaasti saatiin myös valmiiksi, että kun suunnitelma oli valmiina toukokuussa 1942, niin elokuussa tämä leiri alkoi jo toimimaan. No, tässä sitten ehkä on tämä parhaiten säilynyt rakennus tällä alueella. Tämä on päällystön sauna. Eli tämä oli sitten sellainen oikea sauna, missä on oikein tuolla sisällä, missä nuo verhotkin roikkuu, niin siellä on oikein tämmöinen vesi tämmöinen kattila, missä lämmitettiin vettä ja sitten siellä on lauteet, että siellä voi oikein istua ja heittää löylyä, niin kuin me tehdään yleensä saunassa. Se on jostain syystä aika hyvin säilynyt. Täällähän asui sitten vielä 60-70-luvulla perheitä, eli varmaan heidän sitten käytössäänkin tämä on ollut, mutta alun perin se on rakennettu näiden saksalaisten päällystön saunaksi. Tässä nyt on sellainen rakennus, jolla on aika synkkä historia, eli tässä on ollut, tämä on alun perin rakennettu ihan miehistöparakiksi, niin kuin näkee, että tätä on jatkettu jälkeenpäin, sitä on korotettu, tuolla näkyy toi seinässä toi korotus, mutta alun perin tämä oli miehistöparakki, mutta sitten kun saksalaiset täältä lähtivät syyskuussa 1944 ja nämä parakit jäi tyhjilleen, niin tätä parakkia sitten, tämä oli pitkä ja iso ja tänne mahtui paljon ihmisiä, niin alettiin käyttämään eri tarkoituksiin. Eli ensin tähän tuli sitten sodan päätyttyä niin tuolta pohjoisesta vankileiri, missä oli venäläisiä vankeja, jotka oli menossa tietysti takaisin sitten Venäjälle. He oli tässä karanteenissa ensin. Ja sitten sen jälkeen tuli Saksasta palaavia vankeja, jotka oli olleet siellä sitten, suomalaisia merimiehiä joutui siellä jäämään, kun sota alkoi, ja heitä oli osa ollut sitten tuolla keskitysleireilläkin, ja he täällä sitten olivat karanteenissa ennen kuin pääsivät omiin koteihinsa. Sitten Suomessa oli sellainen historia, kun nämä saksalaiset sotilaat lähtivät Suomesta tuolta Lapistakin, niin niiden mukanahan meni sitten näitä suomalaisia naisia, jotka olivat olleet esimerkiksi saksalaisille töissä, tai sitten oli joku jo mennyt naimisiinkin saksalaisten kanssa, niin heitä lähti Saksaan. Ja sitten heitä alkoi tulla takaisin sieltä Saksasta, kun sielläkään ei ollut niin hyvät oltavat. Eli tähän rakennukseen sitten tuotiin, heitä tuli monen vuoden aikana vähän kerrallaan takaisin. Siitä on olemassa filmi, joka varmaan löytyy jostain tuolta netin syövereistä. Sen nimi on Auf Wiedersehen Finland, Virpi Suutarin tekemä filmi. Ja siinä yksi nainen, siinä kerrotaan 3 suomalaisen naisen tarina. Siinä yksi niistä naisista istuu tässä tämän rakennuksen rappusilla ja kertoo oman tarinansa, miksi hän meni ja miten hän sieltä palasi sieltä Saksasta. Ja sen jälkeen, kun sitten tämä leirialue jäi taas tyhjäksi, niin tänne perustettiin naisten työsiirtola 1949. Yksi lehti täällä Suomessa, Aikkauslehti, kirjoittaa tällä tavalla tästä Hangon työleiristä muutama vuosi sitten. Sanotaan, että huonot naiset joutuivat Hankoon. Onhan tämä aika raflaavasti sanottu, mutta nämä naiset suurin osa heistä oli nuoria, ensikertalaisia. Heidät oli tuomittu jostain pienestä rikollisuudesta, kuten
rattijuoppoudesta. Miehet joutui seutulla ja naiset tuotiin tänne Hankoon. Ja sitten jos oli näpistänyt naapuriltaan rahaa eikä muistanut maksaa sitä takaisin, ja niin sanotusta irtolaisuudestakin tuomittiin sitten tänne olemaan muutamaksi viikoksi. Täällä oli sitten ihan konttorit, täällä tehtiin töitä, niin kuin tästä näkee, täällä pestiin pyykkiä, tänne tuotiin pyykkiä esimerkiksi laivoista ja hankolaisista kodeista ja ravintoloista. Ja täällä naiset sitten pesivät pyykkiä ja kutoivat mattoja. Täällä oli sitten oikein työnjohtajia, jotka pitivät heistä huolta. Naisia haettiin täältä oikein kuorma-auton lavallakin töihin Hankoon esimerkiksi. Hangossa oli silloin jo paljon teollisuutta ja heitä käytettiin sitten, he saivat käydä töissä. Heillä oli täällä paremmat oltavat, ei varsinainen vankila ollut. Eli täällä oli kuitenkin paremmat ja vapaammat oltavat kuin jossain Hämeenlinnan naisvankilassa olisi ollut. Ja katsottiin, että kun nämä oli nuoria naisia ja ensikertalaisia kaikki, niin heitä ei sitten haluttu pistää sinne paatuneempien rikollisten kanssa samaan vankilaan, vaan täällä sitten saivat suorittaa tuomionsa. Oli sellaisiakin aurinkotarinoita, kun että eräs nuori nainen, joka oli tehnyt hankolaiselle perheelle sitten töitä, siivonut ja hoitanut lapsia, niin hän sai sitten jäädä tänne sen tuomionsa suoritettuaan ja sai työpaikan Hangosta ja sai asua täällä. Eli kyllä siellä sitten kävi monelle aika hyvinkin. No sen jälkeen sitten, kun tämä työsiirtola lopetettiin sen takia, että tähän tuli tämä Vapaasatama 1960, niin sen jälkeen suljettiin tämä työsiirtola ja sen jälkeen täällä on asunut sitten hankolaisiakin perheitä ihan tässäkin talossa ja armeijan harjoitusleirejä täällä on pidetty, eli armeijan asevarastokin on tuossa seuraavassa talossa, mitä me tullaan näkemään. Mutta sitten 1980-luvulta, kun armeijakin täältä poistui, niin sitten nämä rakennukset on olleet ihan täällä oman onnensa nojassa ja joka talvi ehkä vähän kerrallaan luhistuvat. Tässä on sitten meidän viimeinen kohteemme, eli tämä rakennus, niin tähän on rakennettu alun perinkin. Tuolla ikkunassa näkyy, että sinne on oikein rakenteisiin rakennettu tällaiset tukevat kalterit. Eli tämä on ollut pitkä jonkunlainen työrakennelma, eli tuolla on ollut lastauslaituri tuolla päässä, luultavasti joku puusepän verstas. Täällähän oli näitä nuoria miehiä monta tuhatta kerralla ja anniskeluoikeuksia ja oluttakin löytyi, niin aina oli varmasti jotain järjestyshäiriötä kuitenkin. Niin tätä on sitten käytetty putkana. Ja täällä on ollut sitten tämän armeijan aikana, niin täällä oli armeijan asevarastoa vielä silloin, kun täällä pidettiin näitä kertausharjoituksia. Ja tuo takana, mikä näkyy tuo tiilimuuri, niin se on ihan myöhemmässä vaiheessa rakennettu, eli armeija on sen rakentanut siihen tällaiseksi niin sanotuksi palomuuriksi, että jos täällä sattuisi tulipalo, niin ei olisi levinnyt kovin pitkälle. Tuolla toisella puolella näkyy myös yksi rakennus, joka on jo aika tavalla luhistunut. Ja se on myös myöhempää perua, eli se rakennettiin silloin naisten työleirin aikana tämmöiseksi puuliiteriksi. Täällähän kaikki lämmitettiin puulla, vielä siihenkin aikaan oli puuuuneja, pönttöuuneja, joissa sitten lämmitettiin näitä huoneita. Ja puuta tarvittiin silloin paljon, eli tuossa on sitten ollut tämä alueen puuliiteri. No niin, nyt ollaan kierretty saksalaisten kauttakulkuleiriä. Olette nähneet ne rakennukset, mistä siellä on raunioita jäljellä. Oli kiva, kun kuuntelitte ja katselitte tämän filmin. Tännehän tehdään ihan oikeitakin kierroksia. Voitte ottaa yhteyttä. Tai jos heräsi jotain kysymyksiä tämän jälkeen, niin laittakaa sähköpostia tarja.kvarnström@icloud.com.